koska on vain yksi. Mutta tota, rehellisesti tulee vähän niin kuin isänmaidossa tämä homma, niin kuin aika usein nämä seurajoukkojen diggaamiset. Niin tota, Faijalo aikoina ollut tämmöinen kivijalka urheiluliike Helsingissä ja se myi silloin IFK-pelaajille lätkäkamoja ja hengas silloin niiden kanssa ja kävi sitten sen myötä katsomassa pelejäkin. Ja Faijan serkku itse asiassa on ollut IFK ja maajoukkojen kapteeni Harri Linnonmaa. Että ollaan sitten käyty katsomassa pienenä poikana Harrin pelejä, vaikka mä niitä muistakaan, mutta että pikkupojasta asti mua on viety hallille ja sitä kautta. Mun mielestä se on, urheilu ylipäänsä on hienoa, mutta se mikä on vielä hienompaa on tietenkin se, että on joku seura, mistä voi oikein vilpittömästi sanoa, että tykkää. Että en oikein osaa syttyä mistään muusta kotimaisesta jääkiekkojoukkueesta kuin IFK:sta. Sitä se merkitsee. Ekat muistot varmaan liittyy tuohon Helsingin ainoaseen jäähalliin, eli Nordensjödin kadun halliin. Mä muistan, siellä oli sellainen isokokoinen tumma kaveri, joka myi koondokkeja. Nyt jälkeenpäin on kuullut kyllä, että mikä on miehen nimi ja mikä oli historia. Muistan, mä pikkupoikana söin aina koondokkeja. Se oli ehdoton ehto Faijalle siitä, että mä suostuin lähteä peleihin, että sai popcornia, jätskiä ja hodareita ja koondokkeja eri toten. Mä muistan ne ihan ekat pelit, kun mulla Faija ei koskaan ostanut mulle omaa istumapaikkaa. Siihen aikaan aina sai junnut istua aina kiviportailla. Mä muistan vieläkin ne piippuhyllyllä siellä e-katsomus olevat portaat, kun pakarat oli aina ihan jäässä, kun istui ja katsoi matsia. Ne on varmaan sitten ne ekat muistot. Se mikä on makeita, niin mä muistan aina siellä on semmoset vinot tukipilarit, mitä pikkupoikana sitten erätauolla tuli aina muiden skidien kanssa aina juostui ylös alas. Nykyään kun käy hallilla, niin näkee, että ihan samat leikit on edelleenkin muksuilla. Että ne on ihan täynnä kengänjälki. No, semmonen ikimuistosi hetki on valitettavasti jotain, mitä mä en kokenut. Me oltiin Faijan kanssa katsomassa legendaarista matsia, missä oli paikalliskamppailu IFK Jokerit ja Allu Lähteenmäki silloin päätti komeen uransa, kun hän Salminen oli muistaakseni se Jokerin jätkän nimi, kenet se sitten leipo siinä ottelun aikana. Mutta se, minkä takia mä muistan se, että se tapahtui ottelun lopussa. Me lähdettiin Faijan kanssa 10 minsaa ennen peliä pois, jotta ei jäätä sitten autojenkaan ruuhkaan. Me kerittiin sitten himaa katsoa urheiluruutuja. Sitten mä olin kerinnyt jo siinä kohtaa kuulla, että siellä oli ollut tämmöinen hässäkkä. Mä muistan, kun mä olin ikuisesti katkera Faijalle, että miksi me lähdettiin ennen peliä kotiin. Että nyt tää jäi multa näkemättä tää tappelu. Mä muistan, kun mä vielä katsoin urheiluruudusta, mä sanoin Faijalle, että tossa on meidän paikat. Jälkeenpäin nyt näin ymmärtänyt, että eihän tietenkään väkivalta kuulu semmoisessa muodossa jääkiekkoon, mutta se nyt on jäänyt mieleen. No, Nordensjödin kadun halli on muistaakseni perustettu joskus 60-luvulla, seuraa vähän aikaisemmin, joskus jopa 1800-luvun lopulla. 98 tuli mestaruus, niin sitten se oli mun mielestä 100-vuotis. Olisiko 1897? 7. IFK Takkar 8230. Oliko mulla 8200? Mä oon aina toivonut, että Harri Linnonmaan paita olisi jäädytetty sinne kattoon, niin voisi aina kusettaa jengille, toi on muuten mun oma paita tuolla. Mut joo, siis numero oli 1 Stig Wetzel, 22 on Kortelainen, sitten Lindfors on 35, Pertti Pepe Lehtonen oli 23, Matti Murto on 17, mä en tiedä, onko legendaarinen punainen kolmonen jäädytetty. Mutta no Matti Haagman totta kai numero 20, Stadin kingi. En mä tiedä. Joo, Simon Saarin numero 7, mä olis pitänyt tietenkin muistaa, joo. Sen mäkin muistan, että se oli niin hullu, että se hyppäs aina kiekko eteen.